Käydä pois edestä. Kumpi on valmiina? Minä. Ai vittu. Ai. Noniin! Ai. Ai Niin. Kesti kipoilla huudet. Oi vittu. Saatana. Ja kertavia! Ei pysty. Kimmo kertavia! Ei pysty. Kertavia! Poliittinen kertoja! Jos kerran vielä ainakin voitat! Jos kerran vielä ainakin voitat! Tää katkeekin ihan just. No. Eikö tuu enää kertaako? Älkää nyt olko tommosia. Saan mä lyödä sua. Ei se noin päin mee. Menee se sillä just. Tuu sattua sormiin. Lyö siihen. Mä laitan voiton. Kimmo, ota pisua. Oitti ottaa voitot! Noniin. Odota! Mä zoomaan! Ai. Noin! Ai. Laminaat ympäri päällä. Mitä lähtee ihoon? Mitä lähtee ihoon, hei? Kato, se on punainen kohta. Joo, mä otan. Sattuu vittu. Älä toi. Ai.